ottaa Taskisen Raunoa tuonne noin pari viikon matkalle Brasiliaan. Ja sovittiin, että Rauno tulee käyttämään tässä puheenvuoro. Ole hyvä, tule tänne. Ja sitten meidän tämmöistä esirukoustiimiä sieltä. Eli Maija ja tuo Kaarina ainakin. Ja tulkaa siunaamaan sitten tässä. Mutta ole hyvä, Rauno. Armo ja rauha teille kaikille. Mä pyysin Mikolta, että saa ennen Valterin puhetta ja saarnaa. Sillä tässä, minkä mä niin sanon, niin kun mä oon lähdössä matkalle palvelemaan Jumalaa, niin minä haluan taakat tiputtaa ja sisimpäni paljastaa. Ihan niin kuin tuo laulu tuossa sanoi. Mä pyydän, että kuuntelette tarkkaan. Ja jaksaisitte muutaman minuutin. 2015 olin Filippiineillä ensimmäisessä, tai se oli toinen missio, Espanjassa oli ollut jo aikaisemmin. Mä kerron muutaman kokemuksen joistakin semmoista asioista, jotka on satuttanut ja koskettanut. Periaatteessa se tapahtuma on muuttanut minun maailmaa. Me mennään semmoisessa hienossa autossa, ilmastoidussa autossa siellä ryhmällä kohti pääkaupunkiseutua. Siellä pääkaupungissa asuu noin 1,5 miljoonaa ihmistä ja Manila-ympäristössä, Metro-Manilassa asuu noin 20 miljoonaa ihmistä. Ja ne olosuhteet on pikkusen erilaiset kuin meillä. Ne on todella surkeat. Paitsi siinä tilanteessa, missä olin, oli kaistoja eteenpäin 5 ja varmaan takaisinkin päin 5. Auto pysähtyi siinä liikennevilinässä ja mä sivulla näen. Pieni 10-vuotias poika makaa kadulla. Ei kukaan puutu, siinä on satoja ihmisiä, jotka kulkevat ohitse, osa kulkee ylitse. Eikä meilläkään siinä autossa ole mitään mahdollisuutta kaistoista vaan mennä eteenpäin ja se poika jää makaamaan. Jonkun isän poika. Ja se tapahtuma jää tänne mun sydämme. Enkä minäkään voinut tehdä siinä mitään. Ei siellä ole vain yksi ainoa poika, vaan siellä on satoja, tuhansia ihmisiä. Ei vaan lapsia. Hylättyjä lapsia. Aikuisia. Elävänä tai kuolleina. Toisten ihmisten keskellä. Mä olin siinä missiossa seurakunnan keskellä. Ja olin majoittuneena sinne. Siinä seurakunnassa oli tämmöinen kristillinen koulu ja mä tutustuin siihen ja mä jollain tavalla pääsin niin kuin itseni kanssa rauhaan siinä ajatuksessa, että mä pyysin, että voitteko te etsiä jonkun semmoisen orpolapsen, joka tarvitsee apua. Eli aina joku tarvitsee niin kuin tukijan ja sitten se lapsi pääsee sinne kouluun ja sillä tukirahalla häntä tuetaan. Niin minä sain sieltä sitten Zoer-nimisen vanhempien hylkäämän pojan. Ja hän lähetti 2 päivää sitten viestin. Minä teen parhaimpani täällä koulussa. Minä rukoilen sinun puolesta. En minä sillä rahalla ostanut itselleen niin kuin rauhaa, vaan edes että yksi lapsi on poissa sieltä kadulta. Edes yksi lapsi. Ja hän saa kristillisen koulutuksen. Samassa missiossa toinen tilanne. Missio kestää useita päiviä. Siellä evankelioidaan, minun tehtävä olla todistamassa ja rukoilemassa ihmisten puolesta. Sitten paikallisen seurakunnan kanssa, kun se tilaisuus on mennyt ohitse, siinä kokoonnuttiin ja varsinkin siellä, niin mentiin majoitukseen ja sitten siellä alkoi todistamista ja keskenään laulamista. Ja missio oli ollut jo pitkä, monesti 6-8 tuntia. Ja
sitten se siitä niin kuin jatkuu vielä. Ja aamuyöllä erässä tilanteessa ollaan nuorisopastorin ystävä pastori Pingin kanssa kahdesta enää, me kaksi. Hän soittaa siinä kitaraa. Ja yksi-kaksi mä kuulen selkeästi, kun Pyhä Henki sanoo, että kuuntele tarkkaan, mitä Pyhä Henki nyt sinulle sanoo. Mä ihan niin kuin hämmästyn, että ei siinä huoneessa ole. Me ollaan Pingin kanssa kahdesta ja Ping vaan niin kuin soittaa kitaraa ja laulaa. Niin yksi-kaksi hän pysäyttää sen soittamisen ja sitten hän sanoo, jätä maallinen työsi, niin minä siunaan sinua ja jatkaa sillä kitaran soitolla. Jätä maallinen työsi, niin minä siunaan sinua. Mä jatkoin kotimaassa vielä yrittäjänä toimimista noin 6 kuukautta. Ja sillä yrittäjyydellä oli sellainen tausta, että Annen kanssa meidän taloyhtiössä oli semmoinen iso remontti. 3 eri vuoden aikana, täsmälleen 2 vuotta, sillä remontointiin kaikki. Ikkunat, ovet, ilmastointilaitteet, viemärit, vesijohdot. Siis kaikki mahdollinen, mikä kotona voidaan remontoida. Ja siellä me asuttiin sen sotkun sisällä, yritettiin säästää. Ja nyt se kipeä asia. Mä olen näillä remontilla yrittänyt, että mä maksan näitä kymmenyksiä, että haluan palvella seurakunnan työssä. Ja nyt mulla hengellinen työmäärä sitten lisääntyy siinä, kun olin jättänyt maallisen työn, niin mä niin kuin yritin kamppailla, että jospa minä edes työllä pystyisin selviytymään, kun omatunnossa painoi asiat. Jos en pysty rahallisesti antamaan, niin minä lisään töitä. Niin minä yritin sitä tehdä, mutta parastani minä en Jumalalle pystynyt antamaan omaa aikaan. Se, mikä minun henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa on, niin minä painoin töitä. Ei minulla ollut aikaa Annellekaan, eikä ollut pitkää aikaa, mutta sen minä haluan muuttaa. Minä haluan antaa Jumalalle omaa henkilökohtaista aikaa. Se on monta kertaa hiljentymistä. Jossain yksinäisessä paikassa. Ilman mitään niin kuin hälinä, ilman mitään puhelimen soittoa, olla vaan, rukoilla, kysyä, jutella, ja joskus hän vastaa. Mutta musta tuntuu, että mä oon kaikessa kiireessä ikään kuin kulkenut ohitse ja ohitse ja ohitse. Nyt mä tarviin tähän, mä pyysin Mikolta, että tässä saisin sanoa tämän, että kun tässä on kohta ehtoollinen, kohta on Valtterin saarna. Mä haluan lähteä sinne matkalle, että mun sisällä oleva LTO-kone, kaikki mun sisällä on niin kuin muutettu. Seurakunnan tuella rukoiltu. Että mä haluan palvella Jumalaa. Antamalla hänelle aikaa. Eikä sitä tehtävää tai tehtävää tai tehtävää tai tehtävää. Kun mä annan Jumalalle henkilökohtaista aikaa, niin kaikki tulee onnistumaan. Vain sitä kautta kaikki tulee onnistumaan. Ei minkään muun kautta. Urukua missiossa sitten syksyllä lokakuussa olin melko nopeasti seuraavassa, niin sinne kokoontuu ihmisiä, kun evankeliumi on julistettu, niin sankoon joukoin eteen. He ottaa Jeesuksen vastaan elämään ja sinne alkaa rukousjonot ja mä oon yhtenä ihmisistä rukoilijoista siellä. Mulla tulee päähän semmoinen ajatus, että mitä ihmettä minä oikein teen. Kun sä katot niitä ihmisiä, heidän olosuhteista, sä niin kuin näet vaatteista, sä näet käyttäytymisestä, sä näet raihnaisuutta, sä näet sairautta. Mitä ihmettä minä täällä oikein teen. Mutta silloin kuulen ihan taas selkeästi, kun Pyhä Henki sanoi, et sinä vaan Kristus sinussa. Ja myöhemmin minä ajattelin tätä tilanteessa, oli todella niin kuin rohkaiseva, että minä yhtään jäänyt omiin ajatuksiin, vaan Jeesuksen nimessä tule terveeksi, Herra kosketa, tule Pyhä Henki, ja Pyhä Henki vaan tulee. Koska se on hän, joka tekee. Hän koskettaa ihmisiä, kun me panemme syrjään ne omat ajatukset, omat tavoitteet. Ja antaudumme hänen kanssaan toimimaan. Myöhemmin mä ajattelin sitä tilannetta. Mä monta kertaa niin kun miettinyt, että miksi en aina kuule. Voi, että kun mä kuulisin aina selkeämmin niitä ohjeita, niin se tilanne siinä kuulisi epätietoinen hetki. Et sinä vaan Kristus sinussa.
Tämä on minun oma ajatus, mutta mä jaan sen. Mä ajattelin, että siinä hetkessä Maija, Kaarina, Karita tai Markus tai Kerttu rukoili minun puolesta. Joku teistä rukoili minun puolesta siinä hetkessä ja Kristuksen ruumissa mä sain palvella siinä, että se epätietoisuus hävisi. Kun joku rukoilee minun puolesta. Minä tarvitsen, että jokainen rukoilee minun puolesta, kun mä lähden sinne matkaan, että mä saisin tulla muuttuneena ihmisenä oman aikani kaiken antaneena. Enkä yritä suoriutua tehtävistä. Efesolaiskirjan 4. Sen tähden on sanottu, mä otan sieltä 3 jaetta. 7:11-12. Sen tähden on sanottu, hän astui ylös korkeuteen, hän otti vankeja saaliikseen, hän antoi lahjoja ihmisille. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Siinä se on. Hän antaa armon siihen tehtävään, mitä tahansa sinä teet. Ja siinä on kaikki. Armossa on kaikki, tehdäkseen pyhän, meidät pyhiksi palveluksen tehtävään. Minä pyydän julkisesti seurakunnan vanhimmistolta anteeksi tässä. Mä oon ollut kriittinen. Mä oon esittänyt kriittisiä puheenvuoroja tilakysymyksistä. Mä haluan sen tuoda mun sisältä ulos tässä hetkessä ja pyytää teiltä kaikilta seurakunnan vanhemmista. Antakaa minulle anteeksi. Mä haluan jatkossa toimia rakentavasti. Mä haluan puhua rakentavasti. Kristuksen ruumista ei muulla tavalla rakenneta. Mikko, kiitos kun sain tuoda nämä asiat.